Ruukun. Ja lasivettä vai? Joo, se on sillä se. Kiitos. Mun maha kokee ihan hirveästi. Toivon myös. No niin, Hippola. Hei, tässä on nää teidän tuorettakin tuoremmat murmeen ruuukun. Teille olkaa hyvä. Varmasti maistuu. Tiedätkö, mitä tää on? Anna tän olla, tää on vitun rento. Mene! Rapite! Tule teette! Mitä tuo? Mainos! Oletko epätäydellinen? Eikö sinua huomata? Osta heijastin. No totta. Halo! No hei, Pentti tässä, terve. Hei, mulla on sulle hyviä uutisia. Sulta on valittu tuhansien joukossa tällaiseen Pajavasaran kettutilaustarjoukseen. Oot sä f***u tosissas? I hear my body.
Our brother's anorexic, unknown, she's the chair of the station. And my sister's in the club, she's a bum and a bum, and my mama's full of shit. Tää on näin kipu lähtee. Sähin näin. Mutta me vetään näin mukana. Ystävä on sellainen ihminen, johon ei tarvitse yrittää tehdä vaikutusta.